hallinta. Sekin pitää miehestä huolen. Tuo puoli. No niin, nyt ollaan löydetty tänne passipaikka. Ollaan aika hyvin tässä ampujien ketjun välissä. Ja 3 koiraa tänään mukana. Pipari, Fiu ja äijä. Toivotaan hyvää kyyhkylentoa. Hyttysiä ainakin riittää. Kyllä tietää, että mikä koira on ollut aikaisemminkin jahdissa. Kyllä niin odottaa, että mistä tulee. Tää pikkuneiti ei osaa vielä odottaa mitään. Ja pojat terässä. Pitäisi olla samanlainen kuin Hannu Karipalo. Se on kokonainen supikoira, millä haastaa. Ei, sulla on karvalakkia. Näkikö nurre? Nyt tulee takaa. Nyt on jo sopivammalla korkeudella. Pipari, go! Hyvä, pip pip. Tänne. Hieno, tuo käteen asti. Tuo. Kiitos. Hyvä. Hieno tyttö. Olipa kiva noutoa. Joo. Litmasen matalat tiedät. Otaisiko 1 vai 2? 1. Hienosti. Töks. Töks, kiitos. Hyvä. Hieno. Pipari, tuppa tänne. Ei ollut sun vuoro noutaa. Pipari. Tuu tänne. Hävisit Fiulle. Fiu oli nopeampi. Fiu. Hyvä tyttö. Hyvä, kiitos. Miksei kuularuiskut laula? Hei, tulla on pellolta päin just täällä. Joo, ne tulee takaisin ne 2, Mika. Kattokaa niitä putoa. Ei mikä tuohon meni. Matalalla, Mika. Ei se Alhaalla kuollut. siellä pyörii pään päältä. Ei se kuollut. Mikä? Mikä se puto? Se menee tuohon.
tuonne kulmahan meni. Aina sieltä tulee takaa. Joo, tuolla. Oliko tuo joku... Oliko se tuo, joka lenti? Ei, kun tipahti tähän näin, johon kuuluu mätkänen. Jaa, no tuo, niin sitten vaan tuli sieltä pelloltako joku. Vai lähtikö se tuosta siitä puusta, kun se meni aivan tätä mettäriä pitkin? On tämä nyt perkele. Äijä täällä minä. Äijä täällä. Hieno poika. Varo sinä kuoppa. Tuo tänne. Kiitos. Hyvä jätkä. Hyvä. 3 matalia tulo. Voi Ristu, se moo keskellä tätä reikää. Toinen siihen lännelle ja toinen metsään. Näkikö Maaritti sen toisen, minkä se meni? Toinen metsään. Joo, saako se sitä? Saa. Ei, Surja päällä, se mettäri on. Siellä tuloo lisää. Täältä tuloo lisää. Teille tuloo. Noniin, nyt tulee. Hyvä. You go. Tällainen välihinputoja tässä. Sä oot vähän semmonen paikkaaja. Yleensä kun mä saan aseen kohdalle, niin se tippuu. Mutta kyllä auttoi, kun tultiin vähän keskemmälle aukkoon. Vau, mikä tyttö! No vau! Voi jumpsuit, mikä pieni. Hyvä, kiitos Fiu. Hieno tyttö. Hyvä, nyt saat vettä. Hyvä pojat. Kettu. Otatko kaikki? Näinkö yhden vaan? Kettu, tänne. Jussille kääntää vähän, joo. Toinen jäi ainakin. Hyvä tyttö. Hienoa. Tuo tänne. Tuo tänne. Tuo vaan. Kiitos. Sillä lailla. Hyvä. Siellä on seuraava. Mä näin, mä tuun. Mä otan putin sitten mennessä. Joo. Sitten se ykkönen täällä kuusiivillä. Me käydäänkö ensin siellä kuusilla ja sitten kun tullaan takaisin, niin sitten laitetaan koiria tonne pöpelikköön. Niin käydään nyt tsekkaan se, koska mä kuulin ihan kun sieltä olisi tippunut alas sieltä kuusilta. Täällä on ainakin sulkia. Vau, hyvä pieni. Hyvä. No niin. Kiitti. Hyvin. Mitä? Tiu tiu. Mä sanoisin, että ennemmin vähän metsän puolelle. Mä tuun taas. Että niitä joku voisi 65 olla, mutta
Kyllä se. 6 mieheen. Hyvä, ettei toiseksi paras aamu, mitä on ollut tällä paikalla. Varmaan kun niin löytynyt suurin osa. No kyllä niitä tuolla metsässäkin vaan vielä on, mutta... Poltan poltaan, mutta on kyllä kovasti yrittänyt lopettaa. Alma. Teki jo mieli vähän ennemmin painaa, mutta mä odotan, että säkin kuitenkin on vähän kauempana. Alma. Hyvä. Jaha. Ei ne meni. Kanakoirat lähti. 2 kertaa sitä ammuttiin. Metko tuo? Tuolta. Joo. Tuolta oikein perille asti. Hyvä metko, tuo tänne, tuo. Tuo tänne. Metko hyvä, tuo tänne. Tuo tänne. Hyvä poika, tuo tänne. Tuo tänne. Se vei Mikalle. Tuo vaan. Siitä toinen. Mä ammun kameralla nyt. Fiu! Kato! No vau! Oi, toi otti. Tuonne meni yksi, meittää vaan muu tuonne mettään. You go. Eikö tätä mikä tänne putosi? Ja tuonne meni yksi. Hei, takatulo Jussi, sulle! Pafi, Alma tänne! Tänne! Ei täällä nurkassa kyllä pääse ampumaan. En nähnyt mitään. Oli justiin piikillä niin räjää. Pistä Fiu hakemaan. Tähän näin. Hyvä tyttö. Hieno. Ei oo, Elli on tuolla. Hyvä tyttö, tule. Hieno reipas, kiitos. Ai mikä löytö. Kiitti. Olipa hyvä. Oliko tilante päällä? Hyvä tyttö. Joo. Täällä tuli hiki. Joo. Tulo tuo yksi kääntää tänne varmaan. Tulo. Tuo mettän laitahan jäi puu. No, mutta yksi on tässä aivan likillä. Ammu Maritti vaan. Ammu. Hyvä paikka. On, täällä on jo suuslintu. No niin, minä ajattelin. Aha. Ei oo sulukia tässä. Ei vähän. Alma. Tää. Kiitos. Hieno.
Alman naaman eteen puton. Varoksi paikkasin, kun en tiennyt putua. Kiitos. Saatana lähti Kristus painattama. Jumalauta. Kello 12. No niin. Iltakyyhkyjahti omalta ja koko päivä omalta osalta pulkassa. Muutama tyyppi jäi sinne vielä istuskeleen, mutta muut velvollisuudet tietysti odottaa myös kotona. Mutta tänään kyllä koirat sai todella paljon noutoja. Oli kyllä kaikin puolin hyvä päivä. Hyvä päivä. Ei muuta kuin kiitokset Mikalle kutsusta päästä mukaan jahtiin ja kiitos myös muille kaikille ampujille. Toivottavasti nähdään pian.